Matti ja Tiina ruokakaupassa. Kaaosta ja kokkailua. Tervetuloa takaisin Simple Finnish Stories-kanavalle. On kaunis toukokuinen ilta Helsingissä. Aurinko paistaa ja ilmassa tuoksuu kevät. Muistatko, kun Matti ja Tiina olivat kahvilla edellisessä videossa? He sopivat silloin, että he laittavat joskus yhdessä ruokaa. Tänään on se päivä. Matti ja Tiina ovat päättäneet tehdä perinteistä suomalaista lohikeittoa. Eli keittoa, jossa on kalaa, perunaa ja kermaa. Jälkiruuaksi he aikovat paistaa lettuja, eli ohuita, makeita pannukakkuja, joiden päälle laitetaan mansikkahilloa. Mutta ennen kuin he voivat laittaa ruokaa, heidän täytyy käydä ruokakaupassa. Eikä missä tahansa ruokakaupassa, vaan suuressa suomalaisessa marketissa. Tämä tarina on jaettu 3 näytökseen. Ota mukava asento ja nauti tarinasta. Näytös 1. Kadonnut ostoslista ja suuri ruokakauppa. Matti seisoo suuren ruokakaupan ovella. Hän odottaa Tiinaa. Matti on hieman hermostunut, koska hän haluaa tehdä vaikutuksen Tiinaan. Hän haluaa näyttää Tiinalle, että hän on hyvä kokki ja järjestelmällinen ihminen. Matti laittaa käden takkinsa taskuun. Hän etsii ostoslistaa. Ostoslista on paperi, johon Matti kirjoitti kaikki asiat, jotka heidän täytyy ostaa. Matti etsii ostoslistaa takin oikeasta taskusta. Hän ei löydä mitään. Hän etsii ostoslistaa vasemmasta taskusta. Hän ei myöskään löydä mitään. Hän etsii ostoslistaa housujen taskuista. Ostoslista on kadonnut. Matti tuntee, kuinka pieni paniikki nousee hänen sisällään. Samalla hetkellä Tiina kävelee häntä kohti ja hymyilee leveästi. Moi Matti! Anteeksi, että mä oon vähän myöhässä. Bussi oli täynnä. Oot sä valmis menemään ostoksille? Moi Tiina. Ei se mitään. Mä oon valmis, mutta mulla on yksi pieni ongelma. Mä hukkasin meidän ostoslistan. Se varmaan putosi jonnekin. Voi ei, mutta älä huoli. Ei se maailmaa kaada. Mä uskon, että me muistetaan, mitä me tarvitaan. Me tarvitaan ainekset lohikeittoon ja lettuihin. Eiköhän me selvitä? Toivotaan niin. Otetaan ostoskärryt ja mennään ostoksille, Matti sanoo. Matti ottaa suuret ostoskärryt. Ostoskärryt ovat pyörillä kulkeva metallinen vaunu, johon mahtuu paljon tavaraa. Matti ja Tiina kävelevät sisään ruokakauppaan. Kauppa on valtava. Siellä on kirkkaat valot
ja satoja metrejä pitkiä käytäviä. Ihmisiä on paljon, koska on perjantai-ilta. Matti ja Tiina suuntaavat ensimmäiseksi vihannesosastolle. Vihannesosasto on paikka, jossa myydään vihanneksia, kuten esimerkiksi tomaatteja, kurkkuja, salaattia ja perunoita. Näytös 2. Vaaka ja maitohyllyn mysteeri. Vihannesosastolla on todella paljon värejä ja tuoksuja. Matti muistaa heti, että lohikeittoon tarvitaan perunoita, porkkanoita ja sipulia. Hän ottaa muovipussin ja laittaa sinne 10 kaunista keltaista perunaa. Sitten hän ottaa 2 porkkanaa ja 1 ison sipulin. Matti, me tarvitaan myös tuoretta tilliä. Tilli on se vihreä yrtti, joka sopii kalan kanssa täydellisesti, Tiina sanoo. Aivan, totta. Mä haen tillin. Ja mä otan myös muutaman tomaatin, niin me voidaan syödä vähän salaattia keiton kanssa. Matti laittaa tomaatit pussiin ja laittaa pussin suoraan ostoskärryyn. Tiina katsoo Mattia ja alkaa nauraa. Suomessa on yksi erittäin tärkeä sääntö vihannesosastolla, jota monet ulkomaalaiset eivät tiedä. Asiakkaan täytyy itse punnita vihannekset. Punnita tarkoittaa sitä, että vihannekset laitetaan vaalle. Vaaka on laite, joka kertoo, kuinka painava asia tai tavara on. Vaasta tulostuu pieni tarra, jossa on viivakoodi. Matti, hei! Sä unohdit punnita tomaatit. Kassa ei voi myydä niitä meille, jos niissä ei ole hintalappua. Voi ei, taas mä unohdin. Mun kotimaassa kassa punnitsee vihannekset. Suomessa kaikki on itsepalvelua. Mikä tomaattien numero on? Katotaas. Tomaattien yläpuolella lukee numero 45. Laita pussi vaalle ja paina numeroa 45. Matti punnitsee tomaatit ja laittaa tarran pussiin. Nyt Matti ja Tiina ovat keränneet kaikki vihannekset. Seuraavaksi he kävelevät maitohyllylle. Maitohylly on pitkä, kylmä kaappi, joka on täynnä erilaisia maitotuotteita. Suomessa juodaan paljon maitoa ja kaupassa on 10 eri vaihtoehtoja. On rasvatonta maitoa, kevytmaitoa, täysmaitoa ja kauramaitoa. Matti tarvitsee maitoa lettutaikinaan. Hän katsoo maitohyllyn valikoimaa ja ottaa nopeasti 1 sinisen purkin ja laittaa sen ostoskärryyn. Tiina katsoo purkkia ja pudistaa päätään. Matti, sä otit piimää. Et sä voi tehdä lettuja piimästä. Mitä? Mutta purkki on sininen. Eikö tää ole normaalia maitoa? Ei, piimä on hapanta maitoa.
Se on paksua ja maistuu vähän happamalta. Vähän kuin maustamaton jogurtti. Ota se toinen sininen purkki, jossa lukee kevyt maito. Se on oikeaa lehmänmaitoa. Matti huokaisee ja nauraa. Suomen maitohylly on kyllä todellinen labyrintti. Valikoima on valtava. Kiitti Tiina. Jos sä et olis täällä, me syötäis tänään piimälettuja ja tomaatit olis jäänyt kauppaan. Näytös 3. Palvelutiski ja kala. Nyt Matti ja Tiina ovat löytäneet vihannekset ja maidon. Lettuja varten he tarvitsevat vielä munia, vehnäjauhoja ja voita. He löytävät ne nopeasti. Mutta lohikeiton tärkein raaka-aine puuttuu vielä. Tuore kala. Tässä tapauksessa lohi. Matti ja Tiina kävelevät kaupan takaosaan, jossa on pitkä palvelutiski. Palvelutiski on paikka, jossa myyjä leikkaa sinulle tuoretta lihaa, kalaa tai juustoa. Sinun ei tarvitse ostaa valmista pakettia, vaan saat juuri sen määrän kuin haluat. Mutta palvelutiskillä on yksi tärkeä sääntö. Sinun täytyy ottaa vuoronumero ja odottaa omaa vuoroasi. Vuoronumero on pieni paperilappu, jonka kone tulostaa. Se kertoo, milloin on sinun vuorosi saada palvelua myyjältä. Matti painaa koneen nappia ja saa numeron 72. Seinällä olevassa taulussa lukee numero 70. Matin ja Tiinan täytyy odottaa vähän aikaa. Tiskissä on paljon jäätä ja jään päälle on asetettu paljon erilaisia kaloja. Numero 72! Numero 72! Moi, mitä sais olla? Moi! Me tehtäis tänään lohikeittoa. Saataisko me noin 500 grammaa tuoretta lohta? Matti kysyy. Totta kai! Haluatteko te, että mä otan nahan ja ruodot pois? Siis teenks mä tästä valmiita kuutioita keittoa varten? Joo, se olisi ihanaa. Kyllä kiitos. Valmiit kuutiot säästävät meiltä paljon aikaa, Tiina sanoo. Selvä juttu. Tässä on 530 grammaa lohikuutioita. Tuleeks jotain muuta? Ei muuta. Kiitos. Myyjä pakkaa kalan valkoiseen paperiin ja antaa paketin Matille. Nahka ja ruodot on otettu pois. Ruodot ovat kalan luita ja on erittäin mukavaa, kun niitä ei tarvitse itse poistaa. Nyt ostoskärryssä on kaikki tarvittava. Kala, perunat, kasvikset, maito, kerma, jauhot, munat ja voi. On aika mennä kassalle maksamaan ostokset. Näytös 4. Liukuhihna ja pakkaaminen. Matti ja Tiina lähestyvät kassoja. Kassa on se paikka kaupan lopussa, jossa tuotteet maksetaan. Suomalainen kassakokemus on kuuluisa yhdestä asiasta: nopeudesta. Suomalaiset myyjät ovat uskomattoman nopeita.
Matti alkaa nostaa tavaroita ostoskärrystä liukuhihnalle. Liukuhihna on se musta, liikkuva matto, joka kuljettaa tavarat kassanhoitajalle. Matti muistaa laittaa puisen kapulan, eli asiakaserottimen, omien ostostensa ja seuraavan asiakkaan ostosten väliin. Tämä on erittäin tärkeä suomalainen perinne. Suomalaiset saattavat reagoida voimakkaasti, jos unohdat laittaa kapulan hihnalle. Matti menee hihnan toiseen päähän. Hän ottaa esiin 2 kestokassia. Kestokassi on vahva laukku tai pussi, jota voi käyttää monta kertaa, jotta ei tarvitse ostaa muovipussia. Sitten alkaa tapahtua. Kassanhoitaja skannaa tavaroita valon nopeudella. Maito, perunat, kala, kerma, jauhot, voi. Tavarat lentävät hihnan päähän suureen kasaan. Matti yrittää pakata tavarat kasseihin yhtä nopeasti, mutta hän yrittää olla varovainen, etteivät pakkaukset mene rikki. Apua! Tavaraa tulee niin nopeasti. Tiina, voitko ottaa tomaatit, ettei maitopurkki murskaa niitä? Mä autan. Mä laitan kananmunat tähän toiseen kassiin, niin ne ei mene rikki. Se tekee yhteensä 32 euroa ja 40 senttiä. Onko S-etukorttia tai bonuskorttia? Ei oo. Mä maksan pankkikortilla. Matti avaa lompakkonsa ottaakseen pankkikortin. Samalla hän huomaa lompakossa pienen, rypistyneen paperin. Se on pullokuitti. Suomessa on erinomainen pullonpalautusjärjestelmä. Kun ostat muovipullon tai tölkin, maksat pienen pantin. Kun viet tyhjän pullon takaisin kauppaan, automaattiin, saat kuitin, eli pullokuitin. Sillä kuitilla saat rahaa takaisin kassalla. Hei, odota! Mulla on vielä pullokuitti, Matti sanoo iloisesti. Mä palautin eilen ison kassin tyhjiä pulloja. Hienoa, ojentaisitko sen mulle? Vähennetään kokonaissummasta 3,60 €. Uusi summa on 28 euroa ja 80 senttiä. Loistavaa. Mä maksan kortilla. Matti, et kai vaan juonut olutta, kun olit palauttanut noin paljon pulloja? Tiina kysyy Matilta. En tietenkään. Mä join monta pulloa energiajuomaa, kun mä tein töitä kotona. Tiina nauraa Matin selitykselle. Energiajuomassa on kofeiinia. Ja energiajuoma auttaa kyllä jaksamaan, kun töitä on paljon. Matti maksaa ostokset pankkikortilla. He pakkaavat viimeiset tavarat nopeasti kasseihin, koska takana on jo seuraava asiakas odottamassa. Matti huokaisee syvään. He selvisivät. He kävelevät ulos kaupasta takaisin lämpimään kevätiltaan. Suomalainen ruokakauppa on kyllä melkoinen sokkelo, Matti sanoo. Kadonnut ostoslista
tomaatit ilman hintaa, piimä ja lopuksi stressaava ostosten pakkaaminen. Matti päivittelee. Mutta me selvisimme yhdessä. Ja usko minua, Matti, tästä lohikeitosta tulee todella hyvä. Ja letuista vielä parempia. Mennäänkö sinun luoksesi aloittamaan kokkailu? Joo, mennään. Mulla on kauhea nälkä. Matti ja Tiina kävelevät kohti Matin asuntoa. Ilta on ollut tähän mennessä pieniä haasteita täynnä, mutta heillä on ollut todella hauskaa yhdessä. Matti on iloinen, että hän teki kömmellyksiä, koska ne saivat Tiinan nauramaan. Kaupassa käyminen vieraassa maassa ja vieraalla kielellä voi olla aluksi stressaavaa, mutta joka kerta se muuttuu helpommaksi. Toivottavasti opit tästä videosta hyödyllisiä sanoja suomalaiseen ruokakauppaan. Oletko sinä koskaan unohtanut punnita hedelmät? Kerro minulle kommenteissa. Nähdään taas seuraavassa videossa. Moi moi!